Tässä olisi tää Super Mario Maker-jakso. No niin, morjesta! Se on Teri täällä ja tervetuloa Super Mario Makerin pariin. Ja tänään olisi taas tarkoitus pelailla teidän tasoja ja kommentteja on tullut ihan hirveä määrä tänne näin. Elikkä mä en pysty kaikkia yhteen jaksoa aina pelailemaan. Joten mä täältä nyt sattumalta valkkailen randomeita kenttiä täältä näin ja tää osuu jotain helmiä tänne näin. Mä näpyttelen täältä näin. Pieni hetki. No niin, täältä tämmönen kun eeppinen pelailee. Just parkour. Elikkä päästään parkouraamaan. Ja mä oon näissä hyppyhommissa aika huono. Ja onks joku päässyt tän 8 sekuntia? World record. Ilmeisesti 8 sekuntia päässyt. Katsotaan, clear rate 16%. Kyllä mä ehkä tän pääsen. Pientä harjoittelua. Yleensä näissä on ollut niinku suhtkot semmosia, mitä mä oon päässyt läpi, mut sitten on taas semmosia, mitä ei ihminen pysty pääsemään läpi. Hetkinen, miten tää vedetään? Laskinko mä vasenta? Mä lasken tätä vasenta reunaa tästä. Eikä! Oh no! Kato, kuinka monta kertaa siihenkin on kuoltu. Mut hei, kukaan ei kuollut. Eiku hetkinen, mä katsoin, että tästä pystyy tippua. Ei pystynytkään. Elikkä tosta pitää aika tiputtautua aika ales. Kokeillaan! Ei! Taas se osu hedu tohon noin, se osu tohon keskiblokki. Eli pitääkö mun vähän aikaisemmin päästä tässä? Alkaa mulla kestää hiffaa tää näin. Ui! Ei melkein! Ainakin tuntui siltä. Yes! Ei! Kattokaa mitä ihmettä pääsin tänne äsken! Ei voi olla totta! Toi on ihan sika vaikee. Kokeillaan sen vielä. Oi, kato, mä sain tämmösen hieno bugin tohon. Oi, kato, menisikö nyt? Ei. Okei, nyt mä tajusin tää. Suurin piirtein, mistä toi nurmikko alkaa, niin siitä pitää hypätä niinku tonne toiselle puolelle, eli oikealle. Mut sit mä aina, niinku, mä feilaan tossa, kun mun pitäis hypätä tosta vasemmasta nurkasta. Eli tosta. Oi. Oi, aika lähellä se käy. Piru viekä, joku on päässyt tähän 8 sekuntia. Hei, jop, kattokaa, mä pääsin tänne. Mä voin vaan kuvitella, että nyt on pahin eessä. Mä tuun tän niin mokaamaan. Boing. Mennäänkö tässä mä panon B-tä pohjassa, niin tän pitäis. Ei. Boing. Tää on niinku trampoliinit on mun meikäläisen heikkous. Mä heitän tän meneen noin, niin mä hyppään tonne sitten. Hetkonen, näkisinkö mä vähän niinku tonne, että mitä siellä on? Mitä siellä on? Hyppäänkö mä niinku ton, mikä on tuossa pystyssä, vai pitääkö mä hyppää sen ylitte jonnekin? Sitä mä en tiedä. Ui, kamala! Ei! Onneksi täältä voi pelastautua. Hei! Pistä keikkaa. Come on, Teri, sä pystyt tän näin! Eikä! Nyt on suorituspaina. Mä aina unohdan, että mulla on tää ekstra hyppy tässä näin tässä New Super Mario Bros. U:ssa. Mä en tiedä toimiiko, pääsinkö mä tolla hypyllä tonne noin. Mä oon vaan niin huono näitten trampoliinien kanssa. Uikamala. Doin. Te ihmeessä pääset tonne. Oi. Kato, silloin kun mä just hyppään, niin se ei tee kunnon hyppyä. Silloin se tekee ton pikkuhypy. Kattokaa mikä häksit mä vedin. Nyt mä pääsen tonne. Ei! En pääse. Älä vaan paina B. Ei mikä toi on toi Otto-nappala Y:tä pohjassa. Boing. Come on. Miten mä vedän tää? Mua kuumottaa. Ei! Hui. Boing! Hyppää! Noi! Jes! Mä pääsin tähän! Pääsinkö mä tosta maali? Ilman tuota tramppaa. Mä haluaisin vetää tosta trampasta. Hiiop! Kato mä pääsin täältä näin. Häks! Ei, tuli takaisin tonne kuoppaan. Piru viekö? Oli todella haastava kenttä, ainakin mun mielestä. Mä oon näitten hyppyhommien kanssa vähän tumpelo. Tumpelo näitten kanssa. Mutta hyvä kenttä oli, ei voi muuta sanoa. Meinaakohan tää loppuu tää kenttä? Course clear.
Tää oli hyvä. Mä annan sulle tähden. Noin. Exit. Mennään seuraavaan kenttään. Seuraavaan kenttään. Okei, tämmönen tehnyt kuin Joni Priuska. Tehnyt Fly Like a Bird. Bird. Mikä? Bird. Varmaan lintua tarkoitti. En tiedä. Vai mikä on Bird? Bird, Bird, Bird. Didi, hei tuolla salla. Ui, kamala on mulle se. Ei. Totta se antaa toisen vielä. Miten mä voin feilaa tonno heti alkuun? Anna, mulle please uus. Tai mä teen itse murhan. Din, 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 din. Kato, se antoi mulle uuden. Heti kun vähän uhkaili. Pääseekö tohon noin jotenkin? Ei, tossa on mitään blokkia ilmeisesti. Elikkä toi on varmaan joku failipaikka. Katsotaas, miten lennetään. Mä en osaa lentää yhtään tässä näin Mariossa. Hiiop! Miten tää tekee sen? Mitä tää syöksy tonne maahan? Ei mun pitänyt kyllä syöksyä ollenkaan. Uikamala. Mä en tiedä, miten nää niinku toimii, et miten... Uikamala. Juokse Mario! Noi! Din. Mä tiedän sen, että joku pro-pelaajat pystyy tekemään ton... Oho, jaa, se tulee tommosi. Come on, miten mä päästään pois? Din. Niin, miten tää homma hoidetaan? Mä tiedän, että pro-pelaajat tekee tätä näin. Mä en oo pro-pelaaja. Joop! Kato, mä pääsin tänne näin. Mä veikkaan, että sun pitää varmaan lentää tonne. Tää vie varmaan takaisin alkuun. Miten mulla on semmonen tunne? Ei vienä, mitä ihmettä. Din. Kokeillaan uudestaan. Nyt lennetään. Miks tää tekee tää ihme syöksy? Mä en niinku ymmärrä, miten tää homma pitäisi hoitaa. Uikamala. Älä syöksy, Mario! Miks sä syöksyt tollain noin? Tää mikään syöksyn eteenpäin jo. Noi, mä menetin mun power upin. Millä mä saan uuden? Din. Pääseekö täältä mitenkään ilman tota lentojuttua eteenpäin? Ei taida päästä. Come on. No menee takaisin alkuun, piru viekö. Din. Ah niin, tää on tää. Okei, täältä pääsee hyvin takaisin, että jos menettää ton noin. Miten mä pystyn menemään, ettei tää Mario syöksy tonne noin, tonne. Älä syöksy! Noin! Pysytään täällä ilmassa. Uikamala. Pysytellään täällä maan tasalla. Ei oo mihinkään kiire. Din. No niin, pelottavia noin vihaiset. Sä menetät saman tien ability, ja sä menet takaisin alkuun. Fly like a bird. Tai sitten vaan juoksen niinku nössö. Hehehe. Niinku minä teen. Uikamala lennetään välillä. Noin. Hiiiop! Come on, Mario! Aika lähellä oli, että menettänyt jotain ability. Hiiiop! Noin! Nyt me päästiin tänne uikamalla. Hyvä juttu. Tuleeko seuraava alue? Tulee. Din. Ei, kato! Kymppi tuli siitä. En mä tiedä, onks kymppi täydet. Ei taida olla. Oi että. Tää oli ihan hyvä, jos osaas vaan se tekniikka, miten pysytään tuolla ilmassa niinku tosi kauan. Mä en osaa sitä tekniikkaa. Annetaan siitäkin tähti, piru viekö. Mennään seuraavan kentän pariin. Exit. Come on, exit. Noin. No niin, tämmönen kuin Kaneli tehnyt. Mä en tiedä, tässä lukee kommentissa, että muokattu versio. Mä en tiedä, onks mä pelannut tän aikaisemmin. Ei oo ainakaan itellä mitään muistikuvaa, mutta ainakin 30 rossaa on päässyt tän tason läpi, niin ehkä mullakin on hyvät mahdollisuudet päästä tää läpi. Ilmeisesti linnakenttä kyseessä. Ensimmäiset askeleet, katsotaan mitä tapahtuu. Mä saan nyt valita, mikä mä haluan olla. Joshi, tai... Ei, mä oon Splatoon muija. Katsotaas, millä mä pääsen tota... Okei, täältä tulee vaan nappeja, vihollisia. Ja sit tuli ramppa. Noin. Ai, tästä lähtee tää ääni, kun tää menee tällä. Boy, I'm a squid. Kid, ai, se meni pois, hyvä. Hyvä juttu. Pitäisikö sun muka tonne asti jaksaa hyppää? Jaksaako se hyppää? Miten musta tuntuu, että tää ei jaksa hyppää? Pitääks tää takia kunnon vauhdit? Hiiop! Ei, miksi se... Just tää mulla on näissä trampoliineissa, että se ei tota... hyppää niinku kunnolla. Ei, älä puto niin kuoppi. Hiiop! Ei, taas se feilas. Noi. Ei, se jää niin millistäkin. Ei. Pitääks se ihan tosta milli... No... En tiedä, vaatiiko se jotenkin vauhtia. Kokeillaan. Hyp! Oh,
Kato, se meni, mestari. Mestari tiesi, että noin pitää tehdä. Pääseekö tästä? Ui, kamala, sieltä tuli toi pirani. Ui, siitäkin tuli toi. Mikä tää on? Tramppa. Ykkös, Super Mario 1, sä et vaan pysty kräppää tota noin. No ui, ui, kävi lähellä tuo noin. Mihin mä totata? Ah, kato. Mä katsoin, että siitä pääsee läpi. Mä nyt mihin ihmeessä mä tarvin tuota ramppaa. Rekt, double kill miljoona. Oi, mä menetin mun puvu. Ui, kamala. Hetkonen, pääsee täältä onneksi takaisin. Ei! Hyvä, en jäänyt jumi. Hiiop! Noi. Anna mulle sieni. Ei. Anna mulle sieni tai joku vastaava. En mä tarvikaan. Mä menen tosta ohitte heittämällä. Noi. Siis noistakin tuli vannappi. Nice. Tää oli ihan hyvä peruskenttä. Toi oli... Mä opin taas jotain uutta. Tohon vaikuttaa näköjään vauhti, kun sä tuut tohon trampoliiniin. Ehkä pidemmällä menee. Retri, ei me retritä. Mä annetaan tähtiä, sit painetaan exittiä ja mennään vielä seuraavan tason pariin. Katsotaan, minkä mä pelaan. Okei, tämmönen kuin Jaketsi tehnyt, Jakemies. Haunted House, The Spike Top. Tää kuulostaa todella haastavalta. 7% päässyt läpi ja ilmeisesti onko toi australialainen vetänyt world recordin tästä näin. Katsotaan, mä en tuu varmaan ikinä pääsee mistään world recordia tekemään näihin. Katsotaan, tää näyttää todella vaikealta. Ui, kamala. Mä vihaan noita vihollisia. Tule. Mitä? Ja sit kun tässä on nää vielä nää musiikit tai nää kunnon spooky teema. Ne meni pois. Hyvä. Niin. Ei to tosissas. Oisit antanut mulle sieltä mushroomi. Dodigo elas uudestaan, nyt ei vedetä tohon questen blokkiin. En mä luota tohonkaan questen blokkiin, sieltä voi kyllä saada sienen, mutta... En mä luota. Mä ajattelin vetää tällain näin läpi. Ja tää menee varmaan miljoonaa, tää näin, kun tää on sininen. Hohoho, nice! Toi oli hieno. Oi, mä sain checkpointin. En ota totakaan questen blokkia. Mä en luota nyt yhtään, kun eka questen blokki oli tommonen noin, en mä luota mihinkään näistä. Ei paha. Enkä mene kyllä tonne putkeen, kun mä menen tätä haastavinta reittiä. Mikäs sieltä tömähti tollaan? Uskaltaaks tänne mennä? Noi paukkuu tuolla. Mä haluan kyllä käydä katsoa, mitä täällä on. Pääseekö tänne? Sekin on checkpoint. Käännä ottaa se. Noi. Hyvä. Mihinkäs nää vie meikäläisiä? Tänne näin. Mulla ei täällä muuta vaihtoehtoa olla kuin mennä tonne, koska... Hetkone. Tonne kai ei pääse mitenkään, eikä tuolla varmaan mitään oo. Mennään tänne. Didi. Okei, ei ainakaan vissiin vienyt meitä takaisinpäin yhtään. Mikä on hyvä juttu. Ei, onneksi siinä oli checkpointti. Onneksi siinä oli ihan niinku vieressä checkpointti. Didi. Aina vaan, että nyt mä oon pienenä. Pienenä. Ui, kamala! Dodii, nyt päästi kuolematta. Oh my god, tuolki olisi checkpointti. Mihinkä se vie? Pääseeköhän näin putki ollenkaan? Tydy, ei varmaan pääse. Nyt mä oon pian, nyt mun pitäis ainakin helposti. Noho, ei osunut. Tuleeks noista mitään? Ei, tulehan sieltä. Jaha, tosta pitäis päästä läpi. Noo, helposti. Helposti, kun on mestari. Jaha. Mihin tää pitäis viedä? Te! Että sä pääsee... Ei, kun hetkonen, tuolla on jotain. Uikamalla. Ei. Onneksi ei vienyt tohon sahan terään mua uudestaan. Niin. Kelas uudestaan. Come on, Mario! Se menee tonne noin. Vielä kokeillaan kerran tonne mennä. Sehän tarvii kunnon vauhdit. Kunnon vauhdit tarvii hoppista. Noin, eikä. Eikä, liian hidas. Katsotaan vielä pääsinkö mä sinne. Oi, kattokaa, mä pääsin tänne näin, nice. Olisiko täällä mitään niinku revardia, kun mä pääsin tänne, come on. Täh! Sieltä tuli tähti.
Miten sä pääset tästä ylös? Come on! Come on! Et sä pääset tosta mitenkään ylös. No tää oli ihan turha. Et sä pääset tonne mitenkään ylös. Uikamala. Toivon mukaan, että sinne ei nyt ei tarvinnut päästä, voi mennä täältä. No tuo näkyy kyllä maali. Hui. No helposti. Kato, täällähän oli mua. Ainoa lähteä kiipeä seuraan sua, piru viekö. Nyt ei sitten feilata tätä näin. Oh, nice. Boy. Oi. Get smacked. Mario jäi bugiin siihen. Aika hyvä kenttä oli. Asia tulee kyykkyyn tohon. Ai että. Tää oli ihan mukava kenttä. Mä annan kaikille tänään tähden. Hyvä kenttä oli. Tota. Jos näistä tän jakson, niinku, se ensimmäinen oli mun mielestä niin paras. Mä kuolin varmaan miljoona kertaa sitten siinä. Mutta tota. Eikö me lopeteta tän jakso tähän näin? Kaikkia kenttiä en kerkeä valitettavasti pelaamaan aina yhdessä jaksossa. Mutta jos te jätätte aina jonkun ehdotukset, pelaa tää kenttä, niin jättäkää sen mieluiten aina uusimpaan jaksoon. Niin. Mä yleensä katson aina uusimmasta jaksosta ne kommentit. Täältä mä nyt otin randomisti näitä. Mutta tosiaan, me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes!